Kiitos kaikki, mä oon Pakpa. Ja nyt alkaa Slime Rancher uudestaan näin vuoden jälkeen. Mä pelasin tätä yli vuosi sitten ekan kerran tätä peliä, että kaikki, jotka ei tiedä vielä, niin käykää ihmeessä katsomassa niitä videoita. Ne löytyy mun kanavan Uumenista. Ja suuri osa kyllä varmaan on nähnyt jo, koska mitä kommentteja mä oon nähnyt, niin aika moni on kommentoinut, että lisää Slime Rancheria. Ja no, tässä sitä sitten oli. Sitähän on tullut jokunen uusi päivitys. Joku uusi alue. Mulla ei ole mitään hajua, missä se alue on, mutta eiköhän me sitä löydetä. Kanoja. No eikä sun pitäisi varmaan kerätä aika lailla rahaa ja mennä tämä harjoittelu. Minä tiedän nämä jutut. Onpas arvokkaita. Toi olisi aika nämi, mutta no, tuskin mistä löydetään vielä ihan näin alussa. No, aika lailla yritetään saada nämä kakiaiset ruokittua, että me saadaan ruokaa ja rahaa ja rahnaa. Mikä tämä paikka on? Täällä on joku paikka. Mikä tämä paikka on? Se on niinku joku farmi tai joku vastaava ja se maksaa. Okei. Okidoki. Kaikki maksaa, eli meidän pitää kerätä aika ahkerasti rahaa. Eli toisin sanoen, katsotaan äkkiä, mitkä limat tienaa eniten ja kerätään niitä. Miksi täällä on porkkanoita? Ja kerätään niitä eniten ja sitten ruokitaan ja muutetaan ja ei näistä, mitä mä voin saada, noin on eniten. Ja sitten tulee kissat ja sitten tulee ne terävät. Okidoki, mennäänpäs hakemaan niitä. No täällä on muutama näitä limoja. Älkää tulko apajille. Metsi kerää ruokaa ja teitä ei ole kutsuttu syömään. Noin, muoppi on porkkanat täynnä. Otetaan vaikka näitä omppujakin. Miten täällä on tollanen? Okei, nyt tulee väärää lajia tulee sisälle. No haetaan nyt eka ne limat ja sitten mietitään, mitä mä tarvitsen ja mitä mä en tarvitse. Hello, my babies! Te ootte nytten henkilökohtaisesti minun omaisuuttani. Kaikki te. Ja älä sinä yhtä yritä sörkkiä meitsiä. No niin, te ootte minun. Oi, täällä on näitä söpöjä kissoja. Mun pitäisi aika lailla noi kissakin napata, mutta saan nähdä, missä vaiheessa mä nappaan ne. Tuo noin. Vähän näitä fruitteja. Siellä on kolikko. Kolikko. Kristalli, mikäli. No niin, no sitä lisää niitä sinisiä. Tää onkin paljon kanoja tällä hetkellä, mutta tuskin kauaa täällä säilyy, kun nää villittää. Mikäs tämä luola on? Tää on uusi paikka. Hengenvaara. Miksi tää on hengenvaara? Okei, mitä tapahtui? Ui! Okei, mä ymmärrän, miksi se on hengenvaara. Eli sinne ei mennä vielä. Kerätään nyt eka sitä rahaa. Eli toi on uusi paikka, joka vie jonnekin uuteen paikkaan, uskoisin. Ja sinne oikeastaan mennään aivan pian. Mä en malta ole tutkimatta. Metsiä kiinnostaa ja samalla pitäisi tutkia, että mä oon ristiriitaista. Ainissa mä tiedän, mitä limoja mä kasvataan. Mä kasvataan punaisia ja sinisiä. No, eikä mä tarvitsen rahaa, tai mä tiedä kyllä. Mä tungin nyt taas samaan punaisten kanssa. Noin, metsillä on 405. Aika vähän. Rakennetaan, what? Taskulamppu. Aha, tässä on nykyään taskulamppu. Okei, siistii. Mä tarvitsen isommat nämä, mitä nämä nyt onkaan. Sitten laitetaan teidät tänne sisälle ja sitten ruoka-aika kakiaiset. Syökää, herkutelkaa, olkaa nälkäisiä. Siis älkää olko nälkäisiä, syökää. Okei, tää on huono juttu sinänsä, että kaikki noi syö kaiken rahan. Mun rahat menee. Takaisin häkkiin. Oi, se söi sen rahan. Pois tieltä, täällä on rahaa. Minä haluan ne. Kattokaa mun HP:ta. Tää ei oo mikään leikin asia, tää näiden piikkipallojen koti. Tuo ei ole mikään vitsi tuo paikka. Sä oot joku räkäänen kolikko sieltä. Hetkonen, mulla on nämäkin tässä. Noi, ja sitten me voitais katsoa, paljonko maksaa pelkkä aita, jos mä ostaisin niitä. Hetkonen, mä enkö osta mitään, mä tarvitsen niitä. Tämä. 500. Come on!
mistä mä tommoset hyffet revin? Mitäköhän ne lentävät vihaset oliot syö? Söisköhän ne tippuja? Kun mä mietin, että jos ne syöt kanaa, mä voisin mennä siihen luolaan, saada ne syömään kanoja. Sitten kun ne syö kanoja, mä saan niiltä mani. Hei, meitsi tulee nyt tänne Ineen syöttämään teille kanoja. Mitä mieltä ootte? Kana bon appetito. Kanoja, syökää. Syökää kanaa. Hei, niistä tuli kavereita. Tämä oli hyvä idea. Mä ruokin niitä, niistä tuli mun kavereita. Jehe! Meitsi sai mani. Haluatteko te syödä vähän lisää? Syö. No okei, älkää syökö. Mä otan sitten... Mä etin lisää vihaisia pölypalloja. Pölypallot, missä ootte? Mä tarvitsen teitä lisää. Mä tarvitsen money! Okei, täällä on avain. Slime key. Okidoki. Enköhän mä semmosen saa hommattua. Toivottavasti ne ei oo nyt herännyt uudelleen ne vihaiset oliot. Syön nyt se kana. Syökää ne. No okei, mä tuun pian uudelleen. Älkää olko kadokko minnekään. Hello. Au! Ai, ilkiä. Okei, tää ei kyllä riitä mihinkään tää määrä. Ehkä meidän pitää taas vahingoittaa itseämme vähän. Oho! Pysy nyt siellä häkin sisällä. Mulla ei ole aikaa ottaa mitään muuta kuin nämä manit. Miten siellä on vielä yksi puolikasvunen? Noniin, tytöt ja pojat, syökää. Syökää. Minä tarvitsen kaikki mahdolliset rahat, mitä teet saa, joten nom vain. Noin, nyt mulla on 500, että mä saan vihdoinkin sen jutun, millä se kerää itse mulle nuo, että mun ei tarvitse kerätä mitään. Kyllä vain osta. Tadaa, mun ei tarvitse kerätä enää itse mitään, ne tulee tänne mittareihin. Joka voin vaikka nukkua yön pois, koska mä en oikein tykkää niistä hirviöistä, mitä tulee yöllä. Nukuppas aamuun asti, noin. Mennään takaisin ja katsotaan, miten limat voi. Onko kaikki hyvin, tytöt ja pojat? Mä katsoin, että mitä siellä tapahtuu, mutta se kerää nämä. Okidoki. Hyvä ajatus, koska mä olin just menossa eteenpäin, mutta en mennytkään vielä. Hetkonen, te saatte vähän lisää ruokaa. Syökää nyt oikein massut täyteen. Meitsi menee taas koko päiväksi muualle tältä farmilta. Kirjäämään vähän mani. Niin on, piti niitä kissoja hakea. Vois nyt hakea niitä kissimirrejä. No niin, kissat tänne. Sitten mä tarvitsen teille myös lihaa. Mä jo katsoin, että se söi mun kanaa, mutta ei se onneksi syönyt kai. Mä toivon, ettei syönyt mun kanaa. Minne mun kissa meni tonne? No niin, kissimirrit. Tänne näin. Olette meitsin kissoja. Voi ei, siinä on kolikko. Kuka antoi luvan, Ahmatti? Sä vissiin tykkää tasapainotella. Mut joo, mennään nyt takaisin sinne farmille. Meillä on vähän kissimirrejä. Haluaiskohan tää joku päivä niinku... miksi sä tuli tulos sieltä? Menepäs nyt. Hei, Herberti, mene takaisin. Pysy siellä. Sinua on kutsuttu ulos. Nyt se imee ne. Ei sitten yhtään kauempaa voinut mennä siinä operationissa. Yksi meni ohi. Noin. Tästä saa varmaan joku sen killingin. No niin, nyt mulla on rahaa tehdä. Niin on, nää kissat tarvitsee ekstra korkean, koska ne hyppii ja se maksaa 350. Syökää. Meitsi tarvitsee mani. Noin. Nyt mä oon noin paljon rahaa, että mä tarvitsen siihen vielä katon, koska noi kissat hyppii. Okei, mä tarvitsen vielä katon tähän torniin. Pysyisikö ne täällä, jos mä laitan ne näin? Vai hyppääkö ne kaikki ulos saman tien? Siinä on kahdelle ruokaa. Oh my god, mä just sanoin. Okei, teitä ei voi jättää tänne. Mä en luota teihin. Tulkaa nyt takaisin. Tulkaa takaisin. Minä en luota yhteenkään teistä. Ai, siinä on vielä yksi. No niin, eiköhän tästä riitä kaikille niille pikkusöpöille, vihasille, keijukaisille. No niin, keijut. Meitsi tulee. Oho.
Au! Syö. Noin, olet vielä vihainen. Syö, niin olet paremmalla tuulella. Hyvä poika, tyttö, kumpi nyt oletkaan. Onks täällä vielä vihaisia? On, tuolla vihainen. Vihainen myrtsi. Myrtsi syö. Olotila kohenee kummasti, kun syö hyvää ruokaa, eikös? No mä sain sitten 6 niitä, toivottavasti hinta on pysynyt ennallaan, koska metsi kiitää nyt kutiin. Katsotaan paljonko hyffiä me saadaan näistä. Itse asiassa mä palautan äkkiä nämä, ne on 26. Mä tarvitsin 400 jotain, mä en ole aivan varma riittääks nää mun money tähän touhuun. Voisitko imeä ne asiat sinne, please? Please, imen ne rahat. Tarvitsen money. No niin, nyt se toimii. Kiitos. Saatiin me semmonen 615. Ei yhtään paha. Ja nyt ostetaan se katto tähän. Noin. Kissimiirit eivät karkaa enää. No niin, teidän vankilanne on valmis. Olkaa hyvät. Olkaa hyvät. Siellä te pysytte, ette pääse ulos. Tänne voisi tulla sitten kanala. Onpa kallis kanala. Metsi käy nukkumassa yön pois ja tekee kanalan. Eli me pitää etsiä kanoja. Sitten me pitää hankkia kaikkea ruokaa, kanoja. Tää on tämmönen ruoanhakumatka. Täällä on laatikko, jes! Siellä ai kana ja rahaa. Mun tiput, älkää koskeko mun tipuihin. Okei, mä en pääse tonne. Tipu, olet turvassa. Kana, sinun on sypänyt alas. Oi, tiput. Olette turvassa niin kauan, kun te olette mun inventoorissa. Meitsin tipu. Älkää syökö minun tipujani. Tipu on kaveri, ei sapuska. No niin, kissi Mirri, teillä on food time. Syökää. Aa, kuin tilauksesta jälleen kerran. Tää kone osaa lukea mun ajatuksia tällä hetkellä. Mitenkäs hinnat näyttää tänään? No laskussa vieläkin. Noi punaiset on nyt 7. Ei hyvä juttu, mun pitäisi tällä niinku itse tienata. Näillä roskilla niin sanotusti. Noin, tässä on kanala, mutta mä haluan siihen vielä sen kannen. Tässä on nyt uusia vaihtoehtoja. Tässä on niinku... Okei, täällä on jotain ötököitä, mitä voi ostaa. Vitamiinivaloja. Mitä jos mä laittaisin nyt ekaksi nämä korkeimmat seinät, ettei... todella korkeat seinät. No niin, tipput. Teidän on aika kasvaa isoiksi kanoiksi. Mitä te taatte niin söppöjä? No niin, sulasia. Mä tekis me ottaa ne käteen sille. Söpö pikku tipu. Mun pitää kerätä ruokaa niille vähän läskimmille limoille, mitä voi saada niitä avaimia sun muita, että pääsee eri paikkoihin ja näihin, mutta mä tarvitsen hedelmiä. Toi porkkana on meitsin. Meitsin porkkana! No niin, mennäänpäs viemään tälle yhdelle pikku söpöliinille vähän marjoja. Toivotaan, että näistä jotenkuten riittäisi, että me saatais tältä vaikka se avain. No niin, syö. Mulla riittää vaikka kuinka paljon ruokaa sulle, pikku möhömaha. Iit. Paljonko ruokaa sä oikein haluat syödä? Oh my god, vieläkin! No täällä on jonkun verran marjoja, onneks. Sieniä, okei, niitä voi kerätä, sääli. No, pullero, olis se valmis räjähtämään jo? Ei ihan, mä tarvitsen vielä ministi jotain. No niin, pullero, sinun aikasi on räjähtää, niin julmaa kuin se onkin. Räjähdä, syö! Nyt se räjähtää, yes! Mikä toi jo? Avain! Metsä ei avaimen! Meitsin avain! Ensimmäinen avain! Tota avainta mä en ole ikinä ennen saanutkaan. Mielenkiintoista! Mitäs täältä tuli? Marjoja, minun marjojani. Täältä ei niinku voinut tulla mitään... No kyllä sieltä tuli rahaa, mutta ei mitään sen kiinnostavampaa. Kissa, onks sulla kaikki hyvin? Toi näytti randomilta, se niinku näytti siltä, että se joku vetää minua tyylillä, mutta sit sillä ei olekaan mitään hätää. Mennään farmille ja tutkitaan pari asiaa, nopsaa. Oho, näähän on kasvanut nopeaa nää metsin kanat. Hoitaa muutama kana näin ja viedä vähän kissin pojille ruokaa.
Ja tota, te ootte vaarallisia. Täällä on kanafarmi ja te ootte täällä mun alueella, joka meinaa sitä, että jos te jäätte tänne, mun kanat sanoo aika pian rippi, joten mä oon pahoillaan limat. Hei suivei, lentäkää, liitäkää, uikaa. Tai upotkaa sitten niin kuin kivet pohjaan. Ihan mitä vaan. Noin, nyt on kaikki nuo säädetty. Tää näyttää ihan hyvältä näin alkuun. Kanala on toistaiseksi vielä ihan kunnossa ja limoja jonkun verran me saatiin eka avain. Mun on pakko myöntää, että mulla ei mitään hajua, mihin tää avain menee, koska silloin kun mä vuosi sitten tää pelasin, niin tota avainta, tuolta ei saanut kirjaimisesti mitään tuolta limalta. Ainoastaan siltä ihme superperhoselta sieltä vuoren sisällä, sitä kissalta, niiltä taisi saada jotain, mutta tuolta ei saanut mitään, että tästä tulee ihan mielenkiintoista. Kiiluuks noiden silmät vai näinkö mä omiani? Mut joo! Eiköhän tää episode tältä enää tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Antakin meissä piukkua. Tiedätkö kanava? Mennään taas ensi videossa episode sitä rataa. Moikka! Shut up.